Ihanaa! Jes! Huudetaanko vielä hetki? Annetaan maailman bailaa! Mä herään viiden
Kiitos. Tää on kauheeta, että on kohta ohi, mutta toisaalta sitten on taas lisää elämän sekunteja. Mutta kiitos. Te olette tehnyt tästä mahtavan. Ei! Pärri! Kiitos! Saanko pitää tän? Hei, annetaan iso käsi. Se, että Ruisrock pysyy kasassa, vaatii ihan sikana duunia, vaatii mahtavia työntekijöitä. Annetaan jokaiselle super iso käsi. Se vaatii teitä. Te olette maailman ihanimmat sankarit, bailaajat. Hyvä te! Nyt on se aika, kun saatte sanoa ihmisille. No saatte. Siis koko ajan pitää sanoa, jos oikeasti rakastaa ja välittää tyypeistä. Sanokaa se silloin, kun on chance. Please, kuuntelen hetken. Hyvä. Pussailkaa rauhassa. Vedetään arvostusbiisi. Arvostetaan näitä hetkiä oikeesti. Ei kaiken tarvi olla jotenkin 100 vuoden päässä. Se on nyt. Kaikki on all right, eiks niin? Hyvä. Tajutaan se. Maailma on tehty meitä varten! Sormuksi, ei taulutten kari, jotka kuuluu siihen kulissiin, jota peluissaan kodiksi kutsutaan. Ja junne haet haudataan, miksei ikinä riitä, että toinen on siinä. Ja jakaa tämä hetken sinun kanssasi, ja Kanava.